Hyvää iltaa. Tänään A-studiossa vieraana puolustusministeri Jussi Niinistö. Niin, tervetuloa ja hyvää iltaa, puolustusministeri Jussi Niinistö. Hyvää iltaa. Mihin ollaan menossa ja mihin ollaan sitoutumassa? Tarvittaessa annetaan vähemmän lihapullia lautasella ja sitten enemmän kasvista ja tällä tavalla. Tehtävä on pitää huolta, että meidän taistelijat on toimintakykyisiä kaikissa olosuhteissa. Varusmiehille tullaan tarjoamaan kasvisruokaa. Tarkoittaako tämä nyt virallisesti sitä, että Suomi lähtee mukaan? Suomi on kiinnostunut tästä. Tämähän on tapa tehdä kukkakaalipiirittely viimeisen päälle. Vastaavaa ei tietääkseni Euroopassa tällä hetkellä ole suunnitteilla. Mutta nythän netissä on jopa monenlaisia ohjeita, miten tehdä oma kukkakaalipiirittely. Se olisi voitu tehdä esimerkiksi sillä tavalla, kun viimeisen päälle kukkakaalipiirittely. Meillä on varmasti paljon pelkästään kasvisruokaa. Mikä teitä ärsytti? On vaikka vähemmän tuolla lautasella niin porkkanoita. Miksi reagoitte niin voimakkaasti? En ihan ymmärtänyt, että minkä takia sitä täytyy sitten lisätä pizzaa tai makkaraperunoita. Miltä vaikuttaa? Kerran viikossa pitää olla kala, ikävä niin. Kyllä. Niin mitä tämä konkreettisesti sitten tarkoittaa? Kasvisruoka aina tarjolla ja on myös vähemmän lihapullia tuolla lautasella, niin se sopii Suomelle. No,